puhutaan hetki vähän ratsastuksen turvallisuudesta, koska se on ollut tässä kasvavana huolenaiheena viime aikoina. Vaikka meidän turvavälineiden laatu on kehittynyt valtavasti, niin me ollaan huomattu, että tässä modernit turvavälineet, kuten kypärät, turvaliivit, meidän uudet paukkuturvaliivit, niin ne on koitunut lähestulkoon elintärkeiksi meidän lajissa. Tämä on makea asia, että teknologia kehittyy huikeat vauhtia eteenpäin, ja nämä meidän uudet paukkuturvaliivit on tämän teknologian kyllä huipentuma ehdottomasti. Ne tarjoaa meille ihmisille ihan äärettömän hyvän suojan verrattuna muihin turvaliiveihin, ja koetaan jopa ihan niin kuin, että nämä on hengen pelastajia ollut monissa tilanteissa. Mutta tällaiset huippuhienot turvavälineet vaatii käyttäjältä myös sitä, että niiden täytyy oikeasti perehtyä, miten niitä kuuluu säilyttää, miten niitä kuuluu käyttää, lukea huolellisesti käyttöohjeiden kanssa, mistä päästäänkin käyttöohjeiden noudattamisen tärkeyteen. Sillä uusi huolenaihe, mikä on myös noussut tässä pinnalle, on se, että uudet käyttäjät näiden turvaliivien kanssa ei ole perehtynyt käyttöohjeisiin tarpeeksi hyvin. Tämä ilmenee muun muassa niissä vaiheissa, kun täytyisi vaihtaa patruunaa ja muun muassa miten meidän paukkuliiviä kuuluisi säilyttää ja muutenkin näiden tehtaiden antamien ohjeiden noudattaminen on ollut välillä vähän haasteellista. On tärkeää ymmärtää se, että miten tehokkaita nämä paukkuliivit on. Ja etenkin se, että se turva tulee vasta siinä vaiheessa, kun ratsastaja suistautuu sit satulasta ja se turvamekanismi pääsee itsessään laukeamaan sitä oikein. Nämä paukkuliivit siinä vaiheessa antaa ihan mielettömän hienon hyvän suojan ihmiselle, joka oikeasti mahdollisesti pelastaa ihmishenkiä. Mutta se, että niitä on noudatettu niitä sääntöjä oikein, myös edellyttää sen, että ne myös siinä vaiheessa toimii sun päällä oikein. Mä oon itse tehnyt nyt useamman vuoden yhteistyötä Ratsuturvan kanssa, sillä he maahan tuovat mun käyttämää paukkuturvaliiviettä Point Shoota. Ja mä voin isolla kokemuksella sanoa, että tää on kyllä kilpailijoille verrattuna kyllä sen ihan kärjessä. Todella hyvä liivi. Tähän liiviin luottaa muun muassa myös Tokio ja Pariisin kenttäratsastuksen olympiakultamitalistit. Ratsuturvan nettisivuilla on erittäin helppoymmärtäiset suomenkieliset käyttöohjeet näihin paukkuturvaliiveihin, jotka mä linkkaan tähän videon alle. Ratsastus on meille monelle tärkeä rakas harrastus, vaikkakin tää on vaarallista ja sisältää riskitilanteita, joten eiköhän pidetä huoli siitä, että meillä on kaudelle 2025 hyvät turvavarusteet kondiksessa. Me ollaan perehdytty niiden käyttöohjeisiin hyvin ja me päästään ratsastamaan turvallisesti. Tsemppiä kaikille tähän kauteen!